No niin, terve vaan kaikille. Niin kuin lumimäärästä ja maisemasta voi arvata, niin ei olla kotikorkeuksilla tällä hetkellä, vaan ollaan pikkuhiljaa hiihtelemässä kohti legendaarista ja minulle niin tuttua ja mieluista paikkaa, eli Vätsärin erämaahan. Tänä aamuna 3 tarttasi karavani matkaan. 3 heräsin ja lähdin 3:30 aikoihin ajelemaan ja siitä pommitin sitten sen 8-9 tuntia autolla sevettiin ja siitä lähdettiin sitten hiihtelemään. Hiihellään, syön lounasta ja jatketaan hiihtämistä. Ja pakko sanoa ihmiset, kyllä on ihan satanan mahtavaa tulla tänne takaisin. Rautupilikille, Harripilikille oltasi tulossa, että katsotaan onko kalajumalat minulle suotuisia ja saisi saalista. Mutta syödään hyvää ruokaa, vietetään Pellan kanssa aikaa. Mulla on vähän uusia varusteita mitä testaillaan. Niin tästä tulee hyvää reissu. Haisee jo voissa paistettu rautu nokassa. Ja nyt jatketaan. Justiinsa hiihettiin Kyynelniemen yli tai Kyynelniemen käreen yli ja tultiin Kyynelvuonolle. Tässä on 7 kilometriä Pellan kanssa tuohon vuonon päähän. Pitää siinä vähän katsoa, että miten paljon kello on ja vieläkö siitä jatketaan vai jäähänkö siihen vuonon päähän yöksi, jolloin siitä on vielä huomiselle 5 kilometriä sitten tuohon Rautujärvelle. Ei sekään mikään paha ole aamusta hiihdettäväksi. Mutta me hiihämme tuonne vuonon päähän ja katsotaan siinä vähän pelisuunnitelmia. Mutta onhan täällä kyllä oikein mainion näköistä.
kodan kun sai pystyyn ja kaminan tulille, niin nopeasti söin vähän jotain ja laittelin patjan ja makuupussin ja kävin pitkälle, että tänään oli kyllä pitkä päivä ja aikomuksena oli tehdä tästä vielä paljon pitempi, mutta jos jotain on oppinut näiden vuosien aikana, niin on se, että kun alkaa roppa sanomaan, että nyt on hyvä pysähtyä, niin silloin on hyvä pysähtyä. Ihan turhaan tänne repimään on tullut. Huomenna jatketaan sitten. Ajattelin, kun tässä on kuitenkin hyvä leiripaikka, vesi on lähellä, puita on, niin mä ajatan tässä pitää tämmöistä perusleiriä ja lähdetään huomenna sitten kevyellä ahkiolla siirtymään. Käydään tuolla Rautujärvellä päiväseltään onkimassa, että aamulla herätään aikaisin ja lähdetään hiihtelemään, niin ehditään hyvin päiväsyönnille sinne sitten. Ja maanantaina sitten tehdään toinen lenkki jonnekin toiselle järvelle ja sitten vähän palaillaan vielä takaisinpäin tuonne autoa kohti. Mutta on kyllä väsy. On hyvin väsy. Ensinnä kun istuu päivän autossa ja sitten vähän hiihtää, niin hiimaan kuitenkin 17 kilometriä, että ihan hyvin tälle päivälle. Siinä viettiin paljon voimia, kun en uskonut sitä kelekkareittiä, vaan lähdin hömpperehtimään sitä vaaran yli. Se oli raaka rypääsy. Mutta nyt minä alan nukkumaan. Pellakin jo nukkuu, niin ei muuta kuin hyvää yötä ja jatketaan huomenna. Heippa! Huomenta vaan kaikille. Sehän melko mukavasti nukutti. Kyllä viime yön. Aivan sammu kuin saunalyhty. Mutta reppu on pakattu, ahki on pakattu, aamupalat on syöty. Niin lähdetään tästä nyt hiihtelemään tuosta Selkosen läpi kohti sinne Rautujärvelle. Se on 7 kilometriä suurin piirtein matkaa sinne, että sehän nyt on kevyellä ahkiolla, niin kevyt mukava hiihellä. Jospa sieltä joku rautu tulisi. Mutta lähdetäänpä hiihtämään, niin ei palelluta tähän. Ilma on vähän viileämpi kuin eilettäin, kun ei aurinko paista. Tässä ollaan nyt 1,5 tuntia hiihelty ja alunperäisenä suunnitelmana oli se Rautujärvi. Ajattelin sitten, että sieltä kuitenkin kun varmoja kaloja on saatu, niin lähdetään kopistelemaankin itselle vähän uusia kalapaikkoja. Elikkä mennään tuohon Taimenjärville. Siinä on Iso Taimenjärvi ja Pikku Taimenjärvi. Niin lähdetään sitä reijittämään. Siinäkin on raudun mahdollisuus olemassa ja eihän sitä tiedä, jos vaikka taimenenkin saisi eli harria. Tälleen mukava, kun
ei ihan ole kiveen kirjoitetut nämä suunnitelmat, niin saattaa lennosta muuttaa näitä. Liikkuminen on kyllä aivan loistavaa. Aivan menee teräshankikanto on. Ei upota kuin sentti puolitoista, mitä on uutta lunta nyt hissukseen viime yönä sataan. Todella luisakkaa on liikkuminen. Lähdin tälle reissulle uusilla tunturisuksilla kokeilemaan, kun täällä on. Vaihtaapa kättä, kun ei jaksa pitää. Vanhasta kokemuksesta täällä Wätsärissä, kun on tätä ylämäki-alamäki jumppaa, niin ajattelin, että tää voisi olla ihan kätevä täällä. Vaikka vähän kauhulla säätiivutuksia seuraa, niin kun plussaa oli pitkä, että jos ei pakastu, niin täällä on 70 senttiä sosetta, jolloin ei kanna mikään suksi. Onneksi ennen reissua pakastui, niin on kyllä hyvä liikkua. Ja tällä kertaa mulla onkin kalastukseen vähän tehokeinoja, tai lisäapuja, kun osti alueelle vapaa-luvan. Vaikka pilikkimiseenhän ei muuten tarvita mitään lupia kuin erikoisvesillä. Ja ostin kuitenkin Wätsäri-alueen vapaa-luvan, niin sillä saapi sitten pitää 8 siimaa yhtä aikaa veessä uistellessa tai pilikkiessä. Niinpä minä ostin muutama ootto-ongen, niin laitellaan niitä pyyntiin sitten tuohon järvelle. Jos sieltä vaikka jonkun kalan sattuisi saamaan. Jaha, ruvetaanhan kahtomaan, onko sitä Taimenjärvessä taimenta. Muutaman reiän kairasin jo tälle puolelle rantaa ja tuolle niemen toiselle puolelle, tai tämän salamen tuolle puolelle, ja laitteli muutaman noita ootto-onkia jo pyyntiin. Ja nyt ruvetaan sitten piliikkimään, niin luottopeli Wätsärissä mulla ainakin on tämä lappiloiste papukajan värisenä. Tällainen on. Kaikki rauvut saatu melkein ja muut hikkalat täältä, niin ruvetaanhan kokeilemaan. Vettä ihan hirveästi joo. Pöllyytellään. Nyt on kyllä ootto-ongessa kala. Lippu nousi. Lähdetään kahtomaan hetki. Putosiko ihan itekseen vai onko siellä kala? Taisi itekseen vaan nousta. Väärä hälytys. Laitoinkin varmaan tuon lipun vähän turhan herkelle. Kaikki toppakamppeet päällä juosta järveä pitkin. Hikihän se tulee. Yritetäänhän nyt onkin.
Muutama nosto sille, että pilikki putoaa ihan pohjaan ja pöllyytetään vähän tuo pohjaa ylös, niin näkee kalat, että täällä jotakin tapahtuu. Ja sitten nostetaan joku 10 senttiä pohjasta ylöspäin, niin sillä tekniikalla ainakin jotain kaloja saatu. Huhhuh. Sehän oli jännää. Äsken oli mahdottoman aikainen tärppi. Ja sen verran, että näki reiästä, että taimen se oli, vaan ei pysynyt sitten. Niin on täällä kalaa. Noniin, nyt on kalaa kiinni. Jaha. Tehän tuokin on itsensä saanut vierestä reppanaa uinut ja koukku tarttunut. Täällä nousi lippu ongessa. Nyt on jotain. Ei kovin iso oo kyllä, mutta jotain siellä on. Hei, helvetti viekö. Tämmönen Matteen liero oli syönyt minun syöti. Hoho. Ja minä tulin taimentajan rautua pyytämään, niin Matteen liero. Lähdehän sinä takaisin kasvamaan. Kasva isoksi Matteeksi ja tartu sitten uudestaan minun koukkuun. Pääelä sukeilla sinne. Noin päin. Noniin. Sinne niin. Lumisää alkaa loppumaan ja keli näyttäisi selkeäntyvän. Siirrytään tästä nyt tuonne seuraavalle lammelle ja kokeillaan sieltä. Mutta ensimmäisenä kunhan siihen päästään, niin tehdään tulet ja paistellaan vähän makkaraa ruuaksi. Keitetään sajut ja sumplitaan. Monta kertaa on miettinyt täällä kun on käynyt, että pitäisi kyllä antaa enemmän aikaa ja mahdollisuuksia näille pikkulammille, missä ei ole nimiä, kun tiedä miten kalaisia paikkoja ovat.
Oi oi. Saikkavesi kiehuu ja makkara paistuu ja aurinko paistaa ja yksi kylmä eversti löytyi repuusta, niin onpa makkeata. Siinähän kävi pikku taimen pinnalla. Oikein varovaisesti söi ja sitten sain ylös asti. Monen tuon mittainen päästiin pois. Periaatteessahan se olisi ollut ihan otettava kala, kun tässä ei ole vaellusyhteyttä. Vaellusyhteyttä ei oo. Niin sen olisi voinut ottaa, että se on 45 senttiä on se ylämitta siinä tapauksessa. Ajattelin, että saa vielä mennä. Että katsotaan, jos täältä tulee lisää. Kaarasin tässä pikkusen sivuummalle reijän, niin katsotaan onko täällä muita taimeneita kotona. Jaha. Kyllä se on aika laittaa pillit pussiin ja lähteä hiihtelemään kohti perusleiriä.
Hyvää huomenta kaikille. Tässä on keitelty teevesiä ja paisteltu pekonia aamupalaksi ja vähän syöty leipää ja nyt sitten keittelen termospulloihin vesiä ja polttelen viimeiset puut tässä samalla kamiinasta pois, niin ei tuu hukkaa sitten noita puita kerättyä. Nukutti kyllä makiasti koko yö, että pari hiihtopäivää pitkää takana. Eilettäänkin tuli kuitenkin semmoinen 5-16 kilometriä hiihtoa, niin kyllä oli roppa vähän lepoa vailla. Niin tänään nukkua torsutin sitten niin pitkään kuin vaan unta riitti. Mutta tässä juuan saikat loppuu ja lähdetään sitten pikkuhiljaa pakkailemaan ahkiota. Puretaan leiri tästä Koppasaaresta ja lähdetään jatkamaan matkaa takaisin autolle päin. Tämmönen pikapisto on, niin pitää sitten vähän lähteä jo tuonne autoa kohi, ettei huomenna ole sitten niin pitkä hiihtomatka, kun se on sitä ajomatkaakin on sitten useampi tunti. Niin palaillaan tänään tuonne ainakin pitkälle Korppijärvelle, ehkä Harrijärvelle asti. En tiedä vielä. Katsotaan vähän mikä on fiilis ja kokeillaan tuossa Kyynelniemen päässä vähän pilikkiä. Siinä oli muutama hyvä matalikko, niin katsotaan jos siitä harjuksen saisi. Mutta tänään on aikaa. Oh, läpä menee. Kerkee. Hyvä. No, lähdetään.
Sinne, hyvä. Hissukseen matka jatkuu kohti tuohon Kyynelniemeä ja pysähyttää siihen Pilikille. Siinä on ihan hyvän näköinen matalikko ja karikko, että jos siitä harjuksen tavoittaisi. Siinä ollaan sen aikaa ja mitä ollaan ja syödään lounas ja lähdetään siitä jatkamaan sitten kohti sitä pitkää Korppijärveä. Keli on lussakka, pikkuinen pohjoisen myötäinen tuuli, mutta ei mitenkään pahaa ja myötänenhän se on kuitenkin. Aurinkohin välillä paistelee, niin pakko olla kilolasit silmillä, kun niin häikäsöis ottaa pois. Vaikka nyt tekin pilven takana on aurinko, niin kyllä se vaan silmiin ottaa. Mutta hiihellään, alkaa tulla ne saaret näkemään, niin kohta ollaan perillä.
Pari harria se heti alkuun antoi vaan. Nyt sitten ei yhtään mitään. Kairailin vielä 50 uutta reikää, että kokeillaan vielä ne ja syödään sitten pussilounas ja lähdetään jatkamaan matkaa. Mutta kairasinpahan sitten kiveen tuossa viimeisellä reijällä. Ja aivan meni tylsäksi palat kairasta. Onneksi on varapalat matkassa, niin pitää ne vaihtaa vielä sitten tuolla leiripaikalla. Jo kävi vähän matkaa. Semmonen peto siellä, jonka kanssa taisteltiin. Meneehän kasvamaan. Tulen parin vuoden päästä sinua uudestaan pyystämään. Vaihdetaan reikää. Muutama vielä oisi, niin vielä on mahdollisuus sille isolle. No siis, aivan ok. Suolaa saisi minun makuun olla pikkusen enemmän mutta hyvä nopea lounas, mutta pitäisi kyllä ruveta taas itse kuivaamaan enemmän. Nämä on törkeän kalliita nämä pakastekuivatut ruuat. Ja itekin voisi normikuivurilla kuivata niin kuin valmista ruokaa, vaikka jonkun jauhelihakastikkeen ja makaronia, annoksia, vähän reilumpia, mitä nämä on. Ja ne säilys ihan yhtä lailla sen reissun, mitä aina tarvitsisi olla. Ja ei olisi näin arvokasta ja olisi semmoista niinku itse tehtyä ruokaa. Mutta pitääpä ottaa itseään taas niskasta kiinni tässä hommassa ja alkaa itse tekemään. Ei se niin iso vaivasta ole kyllä. Tarkoituksena oli olla vielä auton lähellä yksi yö maastossa, mutta tuttavani Sevettijärveltä laitteli viestiä ja kertoi, että hänellä olisi sauna lämmin. Ja semmosesta tarjouksesta hän ei voi kieltäytyä, joten hiihtelin autolle ja lähdin Sevettijärvelle saunomaan. Kiitoksia tästä, kun olitte Völjyssä ja ei kun seuraavaan kertaan.